Mikäs sun nimes on? Paula Maunu. Millaista toimintaa täällä Rullassa oikein on? Tämähän perustuu vaihtuviin näyttelyihin. Ja sitten nyt tällä hetkellä on lasten töistä koostuva näyttely. Ja sitten meillä on askartelua ja vauvanurkkaa ja laidasta laitaan 0 tuonne 10 ikävuotta ehkä on tarjolla lapsille tämmöistä palvelua. Okei, mistä sä sait kuulla tästä Älä jäädy -tapahtumasta? Lehdestä. Mitäs, onko täällä mitään aikuisille mitään toimintaa? Kyllä meillä aikuisasiakkaitakin käy. Kyllähän täällä ideoita löytyy. Ainakin jos ei muuta, niin aikuisille löytyy ideoita. Mitä kaikkea voi tehdä? Osaatko kertoa tästä rakennuksesta jotakin historiaa? No, aika vähän. Tämä huoneisto, missä Rulla varsinaisesti sijaitsee, niin tämä on ollut puuvilla varastona, joku koneispajana. Mutta en mä oikein muuta osaa sanoa. Okei, näinpä mulla hirveästi tässä muuta kysyttävää on. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitoksia. Kiitos.